Jaa, morjesta vaan, se on Slinko, taksimärtin parissa. Niin me ollaan täällä näin joulukalenterin parissa taas. Tänään on tosiaan lauantai, joka tarkoittaa, että me tullaan avaamaan luukku numero 15. Ja tää henkilö, kenen luukku me tullaan tänään avaamaan, tulee olemaan sellainen, joka tulee saamaan sitten kuukauden vipin itselleen tänne näin. Niin Slinko Craftiin. Ja joo, ennen kuin mennään avaamaan se luukku, tullaan kuitenkin katsomaan, että mistä tää luukku numero 14 nappula olisi oikein löytynyt. Ja tää oli itse asiassa aika hankalassa paikassa. Eli täältä katolta tosiaan pitää ensin lähteä pois tänne alas, jonka jälkeen meidän pitää päästä tonne talon päälle. Eli se talon päällä tuolla jossain näkyy nappi, tuolla näkyy nappi, niin sinne pitää tosiaan päästä. Ja sellainen reitti, minkä mä ainakin olin löytänyt, oli sellainen, että muistankohan mä enää edes, mistä sinne piti mennä. Tästä todennäköisesti, ja tästä hypätään tohon noin. Hetkinen, tää onkin hankalampi hyppy. Tässä saattaa hetki mennä, kun mennään tonne noin. Onko mun pään päällä mitään? On toi ehkä mun pään päällä, mut se ei varmaan haittaa sitten enää tos kohtaa. Eli tosta noin, no niin, joo. Tää alkaakin heti suurilla haasteilla tää systeemi. Päästäisikö me tohon helpommin? Mä luulen, että me päästään kyllä tohon tähän helpommin, eli mennään tästä näin ja joo, katsotaas. Tästä näin hypitään. Katsotaan, ja tässä ei voi hyppiä, okei, mennään tähän näin. Ja katsotaan, päästäänkö me tästä näin tolleen. Ei, okei, joo. Ihan sekunti, yritän päästä tästä näin. Tää on niinku oikeesti jo haastava. Jos mä pääsin heti, okei. Selkeä, kun pääsen tähän näin, tän lehden päälle, niin selkeä pitää hypätä saman tien vielä toinen tällainen semihankala hyppy, joka hypätään tosta noin. Oikeastaan ei sinne ollutkaan niin hankala, mitä mä kuvittelin. Sen jälkeen pikkuhiljaa lehtiä pitkin todennäköisesti tonne, joo. Sinne hypätään tästä näin, jos noin, ja sen jälkeen tästä näin. Ottaa! Elä juoksu! Miten sä nyt? Miten sä mokasit ton? Toi piti olla helppo. Helppo siippelihyppy, tai siis hetkinen, olikohan se sellainen, että se ei edes ollut hyppy, vaan mä vaan vahingossa tipahdin, en oo varma, mutta joo. Okei, uuteen yritykseen. Tästä ei pääse näköjään sivusta, että se pitää mennä täältä näin niinku takaa tai edestä tolla tavalla. Sen jälkeen hoppaa, ei, okei. Joo, tää oli mukava niin kauan kun sitä kesti, voi vitsit. Uudestaan, mennään tästä näin tolla tavalla. Ei, okei, okay. Kyllä siihen pitää joku ihme juoksuhyppysysteemi tehdä, joo, tää onkin hankalampi. Oho, mitäs siinä kävi, se ihan kuin se olisi pysähtynyt jotenkin tai muuta. Ei, nytten, please, onnistu nytten. Katsotaan, voiko tässä hyppiä, tässä välissä voi hyppiä, joten se on aika jees. Tästä näin, noin, ei, kun nyt hyppää kunnolla. Hyppää, tästä näin vaan silleen, että opaa, ei. Okei, joo. Ehkä me, joo, odotetaan sen verran, että nyt me pääsin taas just heti, kun mä olin sanomassa, että odotetaan sen verran, että päästäis tosta noin läpi, mutta joo. Nyt tällä kertaa ei mokata tätä, eli tää oli vielä helppo hyppy, sen jälkeen tää mä äsken mokasin kai. Niin tästä pääsee tänne katolle, jonka jälkeen se alkaakin olla simppeli. Sen jälkeen tähän näin vaan mennään ja päästään tänne napille. Ja tosiaan tänään ei tosiaan kuitenkaan oo 14 luukku, tai 14 päivä, tänään on tosiaan 15 päivä, joka tarkoittaa, että meidän pitää mennä 15 luukkuun. Ja sitten päästään näyttämään, että mikä on sellainen cool special systeemi. 15 luukku löytyy tuolta, okei. Sinne pitäisi päästä hetkonen näihin cobwebbeihin, ei pitäisi jäädä jumiin, mutta okei, normaalisti jos jää kapeampi, niin siitä jäisi kuolla, mutta jostain syystä tää nyt ei tappanut mua, joten joo, ja silti me feilattiin toi. Vitsi, toi olisi ollut helppo nyt, en mä tajunnut, että mä oon noin lähellä eli tosta noin hypätään, katsotaan, mennään tästä näin, tuolta noin, päästäänkö me tästä näin. Tää muuten tulee ole hankala. Vitsi, tois pitänyt mennä heti ekal vaan läpi, niin olisi ollut kiva homma. Päästäisikö me tältä puolelta helpommin? Täältä ehkä. Päästäisikö me? Ei, tääkin on kyllä tosi kaukaa. Toi pilvi on aika edessä tos nyt kyllä, että joo, katsotaas nytten täältä, mä olettaisin, että ois helpoin päästä tosta noin. Mennä. Hei, se oli niin lähellä, mut ei tarpeeksi lähellä. Yritetään nyt vielä tuolta noin, päästäisikö me tästä näin. Pikkuhiljaa ottaa tässä meille sama reitti. No ei siitä tietenkään pääse, koska et äskenkään päässyt, niin miksi pääsisit nytten? Niinpä. Ehkä me hypätään tuonne pidemmälle, sen jälkeen sieltä lähdetään niinku ohittaa noin. Ja sit päästään, jes, mä päästin läpi! Tervetuloa joulumaahan! Tosiaan tällainen henkilö kuin Dirtti, mä oon tehnyt tämän rakennelman. Ja hän tulee ottamaan tosiaan nyt kuukauden vipin itelleen. Ja mennään tästä näin nytten tosiaan kreatiivinen mode ja katsotaan, että mitä kaikkea täältä oikein löytyy. Mä luulen, että tää kannattaa tehdä silleen, että tässä mennään suunnilleen tälleen
tarinan mukaisesti tai tästä kävellään, niin kun tässä on mun mielestä kylttejä aika paljon, joten kävellään tästä. Tää lukee, että löydätkö 10 kadonnutta kinkkua, eli täällä on myös oma tehtävä tässä plotilla. Jos haluat yrittää sitä, niin kannattaa lähteä sitä yrittämään, huom vaikeaa, okei, eli se on ainakin hankalaa. Tää täytyy pukinpaja ensimmäisenä, tää täytyy muuten vaikka ja mitä. Tossa on joulukuusi, siinä on kynttilöitä mun mielestä, aika hienoja kynttilöitä itse asiassa, ne on tuolla jännästi tollaisesti tehty. Ja joo, käydäs katsomassa. Täällä on pukinpaja, mitäs pukinpajasta löytyy? Tämä on pukinpaja, tervetuloa, kiitos. Koneemme on rikki, emme tiedä miksi, osaatko auttaa? No tässä on vipu, näin. Toimiiko? Ei toimi, okei. Jos toisi nää koneet on rikki, eli kaikki paketit vaan seisoo paikoillaan, no se on vähän ikävämpi homma. Auttaisiko, jos me painettaisiin jotain nappulaa? No ei ainakaan näytä siltä. Täällä on jotain restoviritelmiä, mutta ehkä mä en ala niitä säätämään. Se ei ole niinku nyt tämän koko jutun tarkoitus, mutta täällä on tosiaan niin aika paljon täällä pukin pajassa. Onko täällä ketään muuta, ketä haluaa jutella mulle? Tuolla oli jotain. Siellä on yksi kinkku muuten. Hei, metsi löysi yhden kinkku. Okei, ei mun pitänyt etsiä niitä kinkkuja. Te saatte etsiä niitä kinkkuja, jos te haluatte. Mutta joo, tossa oli toi. Sen jälkeen löytyy pukin varasto. Okei, eli täältä löytyy sit varasto, missä on myös näitä lahjapaketteja. Pukki löytyy täältä. Missä on pukki? No eipä ole pukki. Kiltit, tuhmat. Okei, täällä on kiltit ja tuhmin lapsille myös erikseen tollaset rasiat tai tollaset jutut. Mutta joo, täältä ei löytynyt mitään muuta kuin, että täällä oli tosiaan tää varasto ja siellä oli jostain pukkikin varastoituna tai jotain. What? Miksiköhän siellä oli pukki? Tai ei siellä ollut se pukki, mutta sinne varmaan se kuuluisi laittaa. Sitten, mitäs muuta täältä löytyy? Täällä ainakin lukee jotakin. Varo liukasta, siinä pitäisi lukea varo heikkoa jäätä, kun toi kaveri ei tajunnut. Okei, no voi. Voi häntä, siellä sitä sattuu. Sitten löytyy ovia. Sauna, ovi pidettävä suljettuna. Okei, no niin mä ymmärrän, miksi sulla ei ole vaatteita, kun sä oot mennyt saunaan. Moi, te ootte täällä, tää on tää perussysteemi, täällä tontut saunassa. Saunassa kyllä, okei, mahtava nähdä teidät siellä. Joo, siellä ei lukenut mitään erikoisempaa, joten ei mennä sinne sit sen enempää. Katsotaas mitä muuta täällä löytyy. Tuo lukee, että ylös. Tuot pääsee ylös, okei, mutta sinne meillä on vielä menossa. Meidän pitää katsoa, että mitä täältä löytyy. Täältä löytyy lämmintä, etkä sä nyt oikeesti. Täällä on kaveri seisoo takan päällä. No, ei kai siinä, jos tykkäät, niin joo, varo, että et polta jalkoja. Siinä voi käydä pahasti, moi. Täällä ei ole mitään muuta, mutta aika hieno rakennelma. Mä en tiedä mitä varten sä seisot siinä takan päällä, mut joo, okei, antaa niitä olla rauhassa siellä. Sitten onko täällä jotain muuta vielä? Tää lukee jotain apua. Mitäs sulle on käynyt? Oot sä jäänyt jumiin? Näyttäis vähän siltä. Joo, sä oot jäänyt siihen. Okei, mä en voi ikävä kyllä auttaa sua, joten sille ei voi mitään. Täällä ei oo sit enempää mitään. Okei, siinä tapauksessa me siirrymme ylöspäin. Tässä oli tää hieno joulukuusi. Tää oli mun mielestä ihan nätti. Katsotaan, päästäänkö me täältä nyt sitten ylös. Ja mitä sieltä sitten löytyykään, niin se selvinnee kohta. Eli tästä näin pikkuhiljaa. Noin. Okei, ja tästä pääsee tälleen kätevästi tänne ylös, mahtavaa. Ja täällä meillä sitten on, mitäs meillä on täällä näin? Minne suuntaan mä menen ensin? Mennään tänne näin ensin, eli tässä löytyy joulupukin reki, eli joo, tässä on siis lähtöalusta selkeästi, mistä joulupukki on lähdössä, sä oot menossa seinään päin, joo, mä en tiedä mitä varten sä oot sitä päin menossa, mutta onne yritykseen kuitenkin. Selkeä, me löytyy täällä näin näköjään varmaan, nää on niinku porojen talleja. Täällä on poroja muutamia, ketkä odottelee, että pääsee talleihin. Tuolla oli muuten joulukinkku kans, vau! Meitsiä löytää nyt joulukinkkuja vaikka kuinka paljon. Oho, täältä ei pääsekään pois. Ja joo, mitäs muuta? Vieläkö täältä löytyy paikkoja? Täällä mä nyt olin jo, tonne mä itseasiassa haluun varmaan seuraavaksi, joten mennään sinne. Mennään katsomaan, mitä sieltä löytyy. Löytyykö täältä jotain? Täältä löytyy tällainen talo vaan, mihin ei pääse sisällä muuta kuin varmaan tuolta toisesta päädystä. Lumilinna, wow, hienoa, hei, moi, onks kellään mitä sanottavaa? Ei, okei, okay. Hetkonen, teillä on lumisota menossa täällä näköjään molempiin suuntiin, okei, okay, nätti, cool. Sitten täältä löytyy vielä talo. Terve, tonttu. Ja onks täällä jotain jännää? Täältä löytyy lisää tonttuja, näille ei mitään sanottavaa. Nää on vaan täällä hiljaa, ootteks te jotain piilosta tai jotain? Todennäköisesti. Hyvä, että kukaan ei tuolla kuitenkaan tuon takan päällä seisomassa, joten plussat siitä. Tää on näköjään sininen linnoitus ja toi on punainen linnoitus. Sekin on mielenkiintoinen yksityiskohta. Sitten, täällä on varmaan viimeinen talo. Todennäköisesti joko on viimeinen talo, en tiedä. Mutta mitä täältä löytyy? Täältä ei löydy mitään. Okei, okay, eli perus tällainen. Tässä on ikkuna näköjään rikki, siellä on näköjään. Itse asiassa siellä on joulukinkku. Joulukinkku, toi oli kolmas joulukinkku varmaan, minkä mä löysin. Kertokaa muuten te, että jos te pääsette tänne maailmaan, niin kuinka monta kinkkua te löysitte? Eli mä jätän kyselyyn siihen, että kuinka monta kinkkua te ootte oikein löytänyt, jos kinkkuja lähditte etsimään.
Onko täällä vielä joku paikka, missä mä en käynyt? Koska musta tuntuu, että toi talo on sellainen... Eikö hetkinen, kyllä mä tuolla talossa kävin. Onks tässä välissä jotain taloa? Koska siellä mä en ois käynyt, jos siellä on... Ei näytä olevan... Okei... Kaikki taitaa olla käytynä. Näin mä ainakin olettaisin. Kertokaa, jos mulla jäi jotain näkemättä. Mä en oo täysin varma. Tässä oli niin paljon kaikkea, niin voi hyvin olla, että tuolla on muuten joulukinkku varmaan kanssa. Niin, voi olla hyvin, että en kaikkia paikkoja löytänyt, mutta joo, kertokaa mitä mieltä ootte tästä talosta, tai tästä rakennelmasta siis. Mä jätän kyselyyn siihen liittyen myös tonne oikealle ylös. Ja hetken, onks täällä jotain? Ei, okei, ei oo mitään, okei. Eli toisaalta se tarkoittaa toisaalta sitä, että me aletaan lopettele tähän näin. Kertokaa jos näitten nappia myös, siihen mä jätän vielä oikealle ylös myös kyselyä. Ja sen jälkeen mulla ei tarvitse mitään muuta. Me tullaan näkemään sitten seuraavassa luukussa, joka on sitten luukku numero 16. Se on sitten huomenna. Ja ei mulla muuta tällä kertaa, me tullaan näkemään seuraavissa videoissa. Joka puolella, kaikkialla. Siihen asti se on. Moikka.